Tiilikaton pinnoitus me aloitetaan sillä, että me lähdetään alkuun katsomaan aluskate läpi. Siellä on kaikki hyvin. Se on tärkeää siitä syystä, että silloin kun me pestään vedellä, jos aluskatteelle pääsee vettä, niin se ei pääse sitten vuotamaan siltä rakenteisiin. Tämän jälkeen me lähdetään katsomaan katolta rikkinäisiä tiiliä pois, vaihdetaan ne ja tarvittaessa leikataan tiilet sitten oikeaan muotoon. Ja tämän jälkeen me voidaan oikeastaan lähteä jo pesemään. Eli tiilikattoa ei normaalisti kannata pestä painepesurilla, mutta silloin kun me tehdään siihen uusi pinta, eli pinnoitetaan, niin silloin me tahalteenkin pestään painepesurilla ja vähän rikotaan sitä tiilen pintaa. Ja silloin me saadaan se ensimmäinen maalikerros imeytymään vähän paremmin sinne tiileen. Pesu tehdään huolellisesti, saadaan kaikki kasvusta pois katolta ja saadaan vähän sitä pintaa karhennettua. Ja sen jälkeen me laitetaan sinne vielä tämmönen kasvuston torjunta-aine, mikä sitten pitää huolen siitä, että sinne ei rupea myöskään kasvamaan kasvustoa. Sitten on aika lähteä tekemään pinnotusta. Alatiilet ja sivutiilet me tehdään ihan pensselillä ja sitten iso pinta korkeapaineruiskulla. Ja ensimmäinen pinta me tehdään vähän laimennettuna, se silloin imeytyy vähän paremmin sinne tiilen pintaan. Toinen pinta tehdään sitten ihan täydellä aineella ja se luo siihen sileen, hyvän pinnan siihen tiilen päälle. Vedet tai kasvusto ei pääse niin hyvin tarttumaan siihen. Toki aina lopuksi siivotaan jälkemme, toimitaan jätteet jätteenkäsittelyyn ja meillä käydään aina lopuksi asiakkaan kanssa läpi se koko työ, katsotaan lopputulos miltä näyttää ja katsotaan, että kaikki on niin kuin pitääkin. Lopuksi me laitetaan sitten vielä lopputarkastuspöytäkirja siitä ja myönnetään takuu sille työlle. Tässä kun katsoo ennen jälkeen kuvia, niin kyllä siinä on aika valtava ero. Pinnotuksella tiilikaton ikä kasvaa todella paljon, eli 15–20 vuoteen voi hyvin sanoa, että lisää tiilikaton käyttöikää.